Libanin 19-vuotias Juhanna Jokoi seuraavana vuorossa. Viime kaudella Japanin juniorimestari ja nyt täällä aikuisten sarjassa. Kolmoisflip, kolmoistulppi avaa ohjelman. Kovassa vauhdissa pyöri, kovalla vauhdilla pyöri tuo taivutuspiruetti viimeistellyissä variaatioasennoissa. Musiikin yksityiskohtia hienosti esiin tuovat siirtymät ja tässä iskuun lennokas kaksoisakseli. Ja ohjelman jälkipuoliskolle sijoittuu tämä ilmava kolmoisluts. Ja siihen vielä tuo pieni lisäkerroin ohjelman jälkipuoliskolla suorittamisesta. Oivaltavasti laadittu äsken sarja ja ihanasti tulkittu vaihtelevaan musiikkiin. Tämä oli hieno suoritus nuorelta japanilaiselta. Upea nähdä hänet täällä Finlandia Trofissa. Upeasti läsnä ollen musiikissa ja tuossa tuo flippi-tulppi-yhdistelmä, varmaan sen tekninen paneeli vielä tarkistaa noiden kierrosten osalta. Voi olla, että hiukan puuttui flipistä. Ja rohkea ponnistus akseliin ja hienot olkapäiden liikkeet tuossa alastulokaarella. Nämä alastulokaaret ovat todella vahvat. Tältä nagoyalaiselta nuorelta japanilaiselta nähtiin valloittava ilmaisullinen suoritus, vaativa koreografia 65.09.